Tässä on Eevi ja Eevin huone. Eevillä on unelma. Tässä on Eevin perhe. Eevin koiran nimi on Mimmi. Eevillä on jo pitkään ollut rakas harrastus. Pian Eevin unelma täyttyy. Eevillä on kännykkä, jossa on Eevin liittymä. Siinä on luonnollisesti Euroviisupalvelu ja kaikki muut palvelut, jotka Eevi valitsi. Minun Sonera. Juuri sellainen liittymä kuin sinä haluat.